Moi opettajat! Monet ihmiset kysyvät minulta, että miksi päätit mennä Suomeen, vaikka sinun on hyväksytty opiskelemaan lääkiksen Vietnamissa. Tämä kysymys muistuttaa minua, että miksi ja miten mä tein tämän päätöksen. Se ei ole spontaani päätös, vaan haluan opiskella avoimessa ja modernissa ympäristössä, jossa voin kehittää itseäni ja tulla hyväksi lääkäriksi tulevaisuudessa. Mun nimi on Hoang Bảo Nhi ja olen kotoisin Ho Chi Minh kaupungista, joka on yksi Vietnamin suurimmista ja moderneimmista kaupungeista. Mun perheeseen kuuluu äiti, isä, minä ja mun pikkuveljeni. Nyt mun pikkuveljeni opiskelee Lappajärvi-lukiossa Suomessa. Nyt mä opiskelen Ho Chi Minh lääkiksessä, joka on yksi Vietnamin parhaista lääkiksistä. Haluan tulla lääkäriksi, koska mä tykkään tieteestä paljon sekä tukea ihmisiä. Mulla on 8.0 IELTS ja nyt yritän opiskella suomea yhtä hyvin kuin englantia. Lisäksi pidän virtaamisesta, virkaamisesta ja viulun soittamisesta. Tänä kesänä olen opiskellut laitamaan ruokaa itselleni. Tykkään myös matkustaa perheeni kanssa sekä ulkomaille että kotimaassani, jotta voin tutkia maailmaa ja oppia lisää erilaisista kulttuureista. Oikeastaan tykkäsin tulla lääkäriksi 15-vuotiaasta asti, koska haluan auttaa sadeta ihmisiä ja parantaa ihmisten terveyttä. Mä uskon, että tieteen tarkoitus on ihmisiä tukeminen ja palveleminen. Siksi valitsin lääketieteen alan, joka mun mielestäni voi yhdistää tieteen ja ihmiset. Osallistuin tieteelliseen tutkimukseen ja monin tieteellisiin kerhoihin, kuten Pricey Science Community, Hope Initiative Club, joka on hyvän tekeväisyyssyöpäpotilaita varten, The Mercy Act, joka on psykologiakerho, ja sekä vapaaehtoiskerho. Nämä kuvat ovat, kun minä ja muut jäsenet teimme vapaaehtoistyötä lastensairaalassa. Haluan mennä opiskelemaan Suomeen, koska haluan oppia avoimessa ja modernissa ympäristössä. Uskon, että saan mahdollisuuden päästä siihen koulutukseen, jotta voin kehittää itseäni enää ja hoitaa enemmän sairaita ihmisiä tulevaisuudessa. Toivon, että pystyn oppimaan Helsingin yliopiston lääketieteellisessä tiedekunnassa, joka on yksi Suomen parhaista lääkäriksistä. Siksi lukio-opiskelu on tärkeä minulle, koska se auttaa minua kirjoittamaan tietoja sekä parantamaan minun suomen kielitaitoa ylioppilastutkintoa varten. Uskon, että opiskelu Suomessa on minulle tärkeä mahdollisuus, koska sen ansiosta voin tulla lääkäriksi, jolla on sekä loistavat tiedot ja taidot että ystävällisyys. Uskon myös, että minun vastuullisuus ja kunnianhimo voivat auttaa minua osallistumaan yhteiskunnan kehitykseen. Toivon, että saan mahdollisuuden keskustella opettajien kanssa ja kirjoittaa lisää haastattelussa. On vaikea sanoa kaikki vain muutamassa lauseissa, joten kirjoittaa niistä enemmän motivaatiokirjeessä. Toivottavasti, että voin tavata Itä-Hämeen lukion rehtorin Ho Chi Minh kaupungissa 11. lokakuuta. Kiitos kuuntelemisesta ja katsomisesta.